otin oikein, pitkän aamun. Nukuin varmaan 11. Muutama yö jäänyt vähän lyhyeksi ja nukuin vaan. Meillä on tuon koiran kanssa samaa sävyä. Mulla meinaa vetää tuosta, vaikka ei ole vielä 40, niin vetää harmaaksi. Mulla on tuon koiran kanssa sama sävyysi. Niin me lähdettiin koiran kanssa hakemaan ATF. Mä ajattelin tänään vielä. On vähän tämmöstä väläkkyä, niin koitan sen hammastangon ne tiivistet vaihtaa. Se vuotaa jo ihan solkeesta tuon, niin mä ajattelin ne vaihtaa. Niin mä hain vähän ATF. Tuossa aamulla selaali Facebookia sängyssä ja oli jonnekin siellä työkaluryhmässä. Niin siellä joku kysyy vissistä, että kun tilaa vissistä, niin mitä on niinku tullut sieltä. Mä kerron hauskan tarinan. Itsehän tilasin Master Lockin, eli tän tällaisen koodilla, niinku numerosarjalla toimivan avaajemman. Ihan huvikseni joskus tilasin, niin tuli tällainen linnunpönttö. Mä löysinkin sen vielä, se on mua naurattanut niin lujaa, että siinä on kiinalaisten näkemys Master Lockista. Siinä on pillit ja siihen saa avaimet ja avaimet saa siihen mökkiin sitten jemma. Niin lujaa hörskyä, että naurattiko muitakin ihmisiä. Mä oon lopettanut sitten sen tilailu sieltä vissiltä. Lähdetään nyt majapuuron kanssa. Toivottavasti joku taas ottaa herneen, niin nähdään kun koira on irti autossa, mutta mulla on sille kuljetusäkkiin tuo, mutta me mennään vähän kattohon koiria, haetaan ATF:ää ja joo, semmonen toive vielä. Jos kiinnostaa työkalut ja sellainen hörhöily, niin Jonni ja Joni YouTube-kanava löytyy sillä nimellä, se tuossa Ylöjärvellä asustelee ja sillä on ihan karva vajaa 1000 tilaajaa. Siinäkin videolla sanoo, että se tekisi vähän liveä ja jotakin ruuvausliveä. Se on ihan sopiva kaveri. En mäkään kaikista se pyöräilee ja muuta, mutta sillä on aivan helvetin hienot työkalut. Niin käykää katsomassa tilaamassa se, joka haluaa. Sillä on ihan hyvääkin sisältöä. Mä en siitä pyöräilystä ja urheilusta itse piittaa, mutta se on aika persoonallinen kaveri. Me koiran kanssa nyt suositellaan, että käykää tilaamassa Jonni ja Joni. Niin se on ihan tosiaan, sillä oli jo 950 jotakin tilaa ja mä oon sitä vuosia seurannut. Niin eipä kattomassa kaveri haltu. Palataan asiaan. Päästään tuolta kirkolta. No niin, kaupasta on päästy. Siis tää transiitti on niin tiukka ajaa tänne. Tää on niin aneeminen tämä. Kun ei jää, kun tuonne jää muutama sentti ja tuolla on muutama sentti. Sitten kun lähtee tulehen, niin omenan on ovet ja omenkarmit. Nyt mä saan aika hyvän linjan tähän, mutta meinaa aina ottaa. On liian ahdas ajatta. No niin, tässä jakso arvata ruuvaa, mutta ei oo niinku meni ihan moti ohittaja, vähän pääkin kipii. Otin siihen jo vähän pre-cleania ja mulla on noita rotanmyrkkylaatikoita, sieltä valuu kumminkin ne öljy pois. Panin kompura päälle, että saa vähän putsata sitä. Siellä on niin paljon öljyä kuin tuossa on 24. päivä, kun tätä kuuta niin kuin leimatus transiitis menee vanhaksi. Niin sen takia sitä nyt tuossa tehdään kaikenmoisia juttuja siihen vähän. Tässä mennään nyt tuonne alle. Mä oon lämmittänyt tuota hallia jonkun aikaa navettaa. Mutta kun ei ole motia mennä sinne. Tuossa on niin 8 € O-renkaat. Ja sitä vissistä kun puhuttiin, niin tää ei maksanut montaa euroa lattasulakke, mikähän sen oikea nimi oli. Sitten näitä mä oon kyllä tilannut vissistä, näitä sulatettavia liittimiä. Tähän muuta mun piti sanoa, en nyt muista. Mennään vissiin tuonne alle, nyt sinne on vain pakko mennä. Niin se, mä en tiedä miksi mä otan aina tuon halvimman näistä työkalusta, kun on puhuttu, niin tuon 30 halvimman paskasarjan. Tai piti antaa se yhdelle tyypille lahjaksi ja mä hävitään sen kyllä, koska se on niinku tällaisen yleisruuvaaluun aika huono sarja. Se ei vain oo hyvä. Siellä on hyviä kärkiä ja muuta, menee kyllä, mutta kun on parempiakin sarjoja. Ja mä en tiedä, miksi se pitää aina vetää tuo. Mennään nyt tuonne alle, vaikka ei yhtään huvita.
No niin, onhan täällä alla. Siis sehän on niinku nuon märkänä. Se tuolta kusee. Tuolla takana on yksi ruuvi ja sellainen ihme lattaliitos tässä, painettava liitos, millä on molemmat kiinni. Niin se sieltä sitä valuttaa, kun se on nyt ruvennut valumahan näin lujaa. Niin eihän tätä leimaa saa tälle. Ääristää muutenkin, se sotkee koko alustan tuonne ja takaovet ja kaikki on öljyn kurassa. Kytkin kopan tiivistää tuota kytkimen Stefalta jostakin vähän vuotaa. En tiedä. Mä olin ihan varma, että sen uljas, mutta ei, se oli vain kympin kannalla tällainen ruuvi. Ja ai vitsi. No kun ei taas näe. Ei näe, niin ei näe. Täällä oli tällainen pellilipare vaan. Se on nyt irti. Loput on niinku sovissiin painamalla, mutta ei nämä heilu yhtään täällä nämä jutut. Mä en tiedä millä niitä. Tää on joku korva, mutta kun ei se ole mihinkään kiinni, on ne putket vain. En tiedä millä sen saa sieltä pois. Mä nyt vähän ihmettelen taas. Oh, nyt lähti toinen putki irti. Se vain paasasi meisselillä ja... Tai meisselillä, kun tulee puolen tuuman jatkolla. Ja... Oh, tuo toinen on nyt irti. Tämä on täältä irti. Siellä näkyykin tuo rengas, sieltä se kusee, mutta kusko on säiliennyt siinä tyhjäksi. Mä katsoin sitä toista vielä. Nyt ne on irti. Tuo on tosi hapettunut, tuo toinen on tosi hapettunut jotenkin. Tuo on ihan terveen näkö, mutta tää on mun mielestä vuotanut. Ihmän vaihdan nuoren kanssa. Mä en usko, että se tulee sillä kuntoon, että varmaan saa vaihtaa koko hammastangon sitten, mutta... Se on nyt 8 euron kokeilu. No, siellä nuoret ooren kanssa, että mä sen pre-cleanillä kuivasin tommoseksi, että tuo alla nuo vielä öljyä nuon paljon, mutta... Tosta mä sen nyt kuivasin noin, mä pistän säiliön täyteen ja vaan käyntiin ja tuun tänne kattohan, että tota, lähteekö se kastuhun jostakin. No nyt se on vaihdettu ja tota, ei saa valua tuonne. Ne on nuo alemmat tuolla. Alemmat siellä, mä sen pre-cleanillä tosiaan verin nyt kuivaksi ja kuivasin vähän tätä alapalkkia, eikä sitä viekin valua olisikään, mutta... Niin mä pystyn nyt sitten seuraamaan, että tuota... Mun mielestä se rupes heti hikooleen, se oli niin syöpynyt tuolta, että mä sillä vähän ajan ja koputtelen sitä ja koitan vielä kiristää pikkuus, mutta... Katsotaanpa jotain muuta sitten välillä. Ei ollut vissiin ihan paras idea tuohon, kun kamera oli tuon auton alla, niin tuota... Panna sitä pre-cleania ja paineilemaan sinne. Vitsi tää on. Tuo kylmä taas rupeaa heti nokka vetää dukko. Piti vähän tosiaan putsailla kameran linssiä, mutta kai se nyt jonkinmoisiksi tuli. Vaihdon tähän vielä kynttilän etulyhtyyn. Tuo lähti nostamalla tuolta onneksi irti, mutta oli se pahas paikas sieltä, tuo H4-senkin vaihto. Mä en nyt jaksa tänään sen suuremmin. Voi vitsi, kun tuolla. En mä sitä nyt enempää lähde testaamaan, mutta mä tuohon vähän pistin tuota... Tämmäsin vain noita. Mulla on tämmöset halavat 18 vaatin työvallat. Ne pitäis tänne ensi talvia varten pistää niinku tänne alle. Tuu pitää tää johdot. Mä katsoin rassua ja videota siihen johonkin omahan Toyotahan se justiin teki releytyksiä, mihin on niinku peruutusvalot ja offi ja työvalo, niin... Tuohon pitäisi tehdä samanmoinen kytkentä, mutta en nyt jaksa tehdä. Mutta pitäisi nyt vähän ajaa tuolla ja katsoa, että tota, pitääkö ne O-renkaat. Sinne varmaan saisi paksummakin O-renkaat, sen voisi saada sillä pelaamaan. Mutta... Mä nyt mallaalin tuota valorautaa vielä tuolla. Tuossa on tuo kilven kiinnike. Tämähän pitäisi panna puskurin läpi tuosta. Täällähän on puskuri kiinni jotenkin tuonne palakkiin. Mutta mä ajattelin käyttää näitä kiinnikkeitä ja tuota lisävalon kiinnikettä. Ja
pistää tuon valorauran siihen. Sitten tuonne alahan itsata vain tuet, millä tuon saa tuot korvista kiinni. Sitten siirtää nuo lisäpitkät vain eri paikkaan. Mutta en mä nyt ennen leimaa, sitten mä tein sen leiman jälkeen sitten. Se mun mielestä vähän piristää, kun se valorauran siihen pistää. Ja tuohon puskurin päähän tuo äärivalli ja sitten tämä on täältä hapettunut tuo astinlaudan kiinnike, niin mä teen tähän alumiinilistan, jonka pannaan äärivalot kiinni. Mä paan sen muutamalla pultilla tuohon vanhojen kantojen päälle, sellaisen listan varmaan. Niin tuota, saa ne hapettumat sieltä piiloon ja äärivalot siihen kiinni sitten. Takapuskuriin vie yksi äärivalo. Niin semmoista mä oon siihen vähän suunnitellut. Tuonne näyttää vähän irralliselta tuosta rauta, mutta kyllä se siinä hienoa. Jotakin se vaatii. Mun pitäisi maalata joko koriväriseksi tai sitten lämpöpuhaltimella polttaa mustaksi tai maalata mustaksi nuo puskurit, kun ne on nuo auringon polttut. No niin, yö on nukuttu. Meni eilen ihan moti, mä en tiedä mihin, kuinka mä tän leikkaan, mutta meni eilen illalla ihan täysin moti. Repes vähän sormet. Mä innostuin eilen vielä asentaa tuota valorautaa kumminkin ja tuota. Mä tulin sen nyt tänään sitten viimeistelle. Nukuttua ei saanut yhtään. Yhtään ei saanut nukuttua. Mutta ei se mitään haittaa. Mä paan tuon kilven tuosta vielä kiinni ja katsotaan sitten lisää. Vähän kauempaa. Joo, se on nyt siinä se asennus. Tuossa kilven oikealla puolella näkyy tuo, mistä se pitäisi vetää puskurin läpi. Se on vähän ruma, mutta kun kilvenreijät osuu nuo ja tuo keskiviiva on periaatteessa keskellä, niin se tota... En mä nyt sitä rälläköönyt sieltä irtikään vielä. Se on vähän ruma. Samaten tuo oikean puolen alakiinnike, se on saanut porterissa silloin vähän kipiä. Ja mulla ei ollut nyt lyhempiä pulttia, niin siellä nuo pitkä pultit, niin mun täytyy hakea uudet tai lyhyemmät pultit. Tää on tuo toisessa pajassa. Sitten mä joudun sähköliittimien pitää vähän hakea. No, jäi vielä kytkemättä nuo lisäpitkät, kun mä en tosiaan tiedä, onko ne niinku laittomat nuo. Kun ne mun mielestä saisi olla omien ajovalojen yläpuolella. Vai onko se laki muuttunut? Niin mä en nyt tiedä, pitääkö ne ottaa leimalle pois. Tuolta törröttää nyt tuohon, pitää panna joku LED-paneeli tuohon keskelle, koska tuo näkyy joku vanhat raudat tuolta. Puskuri ja maskin välistä törröttää tuollaiset ihmeraurat. Mä en oikein tiedä, että tykkäänkö mä edes koko Jeesuksen raurasta siinä. Sitten se on nuo nuhujuinenkin sitä. Millä sitä kiillotetaan? Onko jollakin tietoa, millä tuollaista? Niin kun mä en rupia sitä myllyttähän ja sillaa kiillottahan, mutta se, että enimmät vähän kiillottaa. Kyllä te tiedätte, vaan sellainen perussiistiminen. Klipikään ei ole ihan suora. Joo, ei se jäi vinoa. Sitä pitää vähän korjata. Nyt ei tuu ransiittipätkää. Sitten sovitahan nyt ei tuu. Mä niitä äärivaloja ja muita pistään sitten joskus, mutta niin. Nyt tehdään jotenkin muutakin kuin ransiittia. Enkä tiennyt, koska taas sitten kerkeää tekemään. Tässä on tosiaan monen muista hässäkkää taas tiedos, että en tiedä, koska tulee, mitä tulee. Joku kyseli sen liven perähän, mutta en mä usko. Mä nyt testaan sitä, kun puhelimen pitäisi saada liitettyä. Niin kun mulla on vanhoja puhelimia, niin siitä pitäisi pystyä tekemään webkamera. Niin mä kokeilin semmoista, että pystynkö mä tekemään niin kun vanhasta puhelimesta sellaisen webkameran. Ihan huvikseni koitan, niin ei tarvitsisi ostaa webkameraa, kun noita hyvälaatuisia kameroita on kumminkin. Sitä mä kokeilen ja en mä tiedä mitä muuta. Niin, nyt on tosiaan tehty vähän tämmöistä erimoista välillä. Tämmöistä erimoista pätkää ja mä koitettu olla vähän positiivinen samallakin asenteella liikkeellä, että aina mentäisin niin melankolian kautta. Eipäs taas höpötellä. Katsotaan myöhemmin lisää sitten seuraavalla kerralla. Muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille.